luomukseni muuttaa kohta koko maailman eläväksi painajaiseksi. Mutta mieti, mitä sinä nyt teet. Nightmare Moon olisi antanut tontepuksen muuttaa Equestrian painajaiseksi. Kun taas sinä yrität estää sen. Etkö huomaa? Se todistaa, että et ole enää sama Bonnie. Kaikki tuttusi tietävät, että Nightmare Moon on mennyttä. Luotamme sinun, Luna. Luotatko sinä siihen, että olemme oikeassa? Hei prinsessa, tuo oli oikein koskettava ja kaikkea, mutta tontepus on poissa. Kiitos etumatkasta, hölmöt! No, ainakin tiedämme, että sillä on huumorintajua.